Tervetuloa Helastonein kivikaupan virtuaaliesittelyyn. Meillä Hyvinkään kivikaupalla on näytillä kaikki meidän kvartsikivet ja graniitit ja muut luonnonkivimateriaalit. Tässä ensimmäisenä musta Nero Markina kvartsikivi ja sen jälkeen Carrara Vane kvartsikivi. Ja sitten yksi meidän uusimmista tulokkaista Apricot Beige ja Savon pistorasiamallistoa. Meillä on myös jatkuvasti täydentyvä mallisto ihan- ja tarjoilukiviä sekä suoraan omassa varastossa mosaikkia eri luonnonkivimateriaaleista. Sitten meidän graniitit ja muut luonnonkivet. Mennään aika nopeasti läpi. Ota pysäytyskuva, jos haluat katsoa tarkemmin. Meillä on paljon pientuotteita. Pian näette pizzakivet ja paistokivet, jotka on meidän erityisen suosittuja. Ja sitten on kvartsikivet nopeasti läpikäytynä. Mittataloksena saat meiltä minkä muotoisen tahansa pöytälevyn, vaikka sohvaryhmän keskelle. Sitten viimeisenä vielä tässä on Carrara-kvartsitasoja, näitä alveusaltaita tässä, jotka on meillä tosi hyvässä alennuksessa juuri nyt. Tervetuloa meidän kivinäyttelyyn Hyvinkäälle.